Halleluja. Halleluja. Joo, kiitos Herralle, että saatiin nauttia taas tulla tänne. Oikein tuli semmoinen janopa jo pitkä aikaa sanoi ehtoollista. Joo. Ehtoollista, amen. Niin kävin tuossa sunnuntaina kyllä kokouksessa, oli se Guy Pettin kokous. Joo, amen. Siellä, joo, kun se kertoi sen väkevän todistuksen siitä, kun hän rukoili siellä sairaalassa. Sairaalassa rukoili, oli semmoinen pastorin vaimo kuoli. Hän sitten ne meinannut päästää häntä sinne rukoilemaan vaimon puolesta, ja sitten hän joutui siinä sitä pastoria joutui häntäkin ottaa riveleistä kiinni, että miksi et päästänyt mua sinne ja muuta, ja mutta sitten ne katsoivat, että se oli iso tumma kaveri, mitä tämä näin, niin sitten ne lopulta ne katsoi ne lääkärit, kun ne näki sen, että no mene sitten, ja oli jo kuollut tämä nainen ja pastorin vaimo tai vierailu tai Guy Pett siellä seurakunnassa vieraileva puhuja, niin meni sitten sinne, sitten ne päästi sen sinne ruumiin luokse, se oli jo kuollut, ja sanoi, että no antaa se nyt olla siinä, ja hän sitten rukoili 40 minuuttia uusilla kielillä, ja sitten julisti tulee takaisin sinne ruumiiseen, ja niin sitten kävi, että rupesi eka joku heilahti siinä joku, ja sitten kertoi tämä pastorin vaimo myöhemmin, että hän oli ollut siellä Jeesuksen luona ja sanoi, että hän haluaa jäädä sinne. Niin sanoi, että minulla on vielä silloin tehtävää. Ja niin hän 40 minuutin päästä sitten palasi. Ja. Tuli eloon. Että, aamen. Ja sitten lääkäri, siinä on vielä semmoinen ihme juttu, että jos 40 minuuttia on niin aivokuolleena, niin ei pitäisi koskaan tulla ihan terveeksi. Hän tuli aivan täydellisen terveeksi. Se on lääketieteellisesti tietää, että jos 40 minuuttia on aivokuollut. Ei ollut mikään hukkunut eikä mitään, vaan oli siellä sairaalassa kuollut. Oli sitten oltiin hänen kokouksessaan, niin oli tosi kyllä mahtavaa. Joo. Mahtavaa oli se kaipe, että hän puhui just ihmeestä ja väkevä palvelustyö. Amen. Mutta kiitos, siellä ei ollut ehtoollista, niin nyt saatiin nauttia tämä ehtoollinen tässä. Että Herran veri ja Herran ruumis. Että se on hyvä ainakin kerran viikossa saada ehtoollinen, ellei useimminkin sitten. Kiitos, saatiin tuossa ylistää Jumalaa, että itsekin sai niin paljon kiittää nyt, kun on saanut tämmöistä uutta palvelustehtävää, ja Jumala on tehnyt paljon tosi ihmeellisiä asioita on tapahtunut. Katsoin juuri, että 2 viikkoa on ollut tuolla, saarnannut tuolla TikTokissa, ja mulla nyt siellä katsojia oli nyt katsomiskertoa 53 600. Oi! 53 600. Siis yhdessä ohjelmassa vai kaikki? Ei vaan siis siinä livessä niin yhteensä. Joo. Yhteensä, mutta se lisääntyy koko aika ja tulee ihmisiä uskoa. Ja kiitos. Uskoa ja rukousvastauksia, jopa ulkomaalaisia tulee uskoa rukouksen kautta, jotka ei ymmärrä kieltä. Tosi ihme, että Jumala tekee nyt. Niin mä oon niin kiittänyt siitä. Jumala äsken oli tosi hyvä, että sai kiittää Herraa. Ja ylistää häntä siitä, koska ne on kuitenkin kaikki me ollaan vajavaisia ihmisiä. Kaikki ollaan vajavaisia, niin kuin Raamatuskin nähdään. Se on lohdullista, kun me luetaan Daavidin elämänkertaa ja luetaan Abrahamin elämänkertaa. Ja luetaan kaikki siellä, että niilläkin oli, monilla oli monenlaisia, niillä oli ongelmia elämässään, mutta se on Jumalan voitelu ja Jumalan kutsu. Jumala käyttää vajavaisia ihmisiä, jos silleen, että olisi joku, Jeesus oli ainoa täydellinen, oli Jeesus Kristus, amen, Jumalan poika. Mutta hän käyttää meitä vajavaisia, että se on sitten tärkeää, että tärkeä olisi, mäkin voinut sitten sanoa, että en mä halua tätä tehtävää. Niin siinä olisi käynyt sitten niin, että toi on vähän liian tuommoinen uuden tehtävä, niin siinä kävi sitten niin, että Jumala antaa se tehtävä jollekin toiselle. Niin, silloin pitääkö Jumala kutsua johonkin tehtävään, niin se on ihmeellistä, ja hän sitten toimii. Jumalahan ne tekee niin kuin ne teot vajavaisten astioiden julistusten kautta, että Jumala on ihmeellinen ja hän on rakkaus, mutta kiitos, että saatiin tämän nauttia Herran ehtoollinen ja tulla tänne kokoontumaan yhteen uskovien kokoukseen ja nauttii veri ja ruumis, minkä hän jätti meille seurakunnalle muistoksi uuden liiton seurakunnalle. Kiitos Jeesus, halleluja. Ja rukoillaan tähän vielä alkuun. Halleluja. Kiitos Herra, kiitos, että sinä olet täällä meidän kanssamme läsnä. Ja kiitos, nämä kaikki katselijatkin siellä.
Me julistetaan Golgatan ristin veren voittovoimaa kaikkien katselijoidenkin ylle. Kiitos, että Jumala on väkevä, Jumala on voimallinen ja hänen henkensä on kaikkialla. Kiitos, että Jumala kulkee siellä ja kolkuttelee sydänten ovia. Ja silloin, kun kuulet hänen kolkutuksen sydämen ovella, niin kannattaa avata, koska siellä sanotaan, että hän käy aterioimaan sisälle, että saa ottaa sen vastaan sen armon, kun me katsotaan silloin tuonne Golgatan ristille, niin kuin tässä on tämä Golgatan risti, mitä hän oli, siellä oli naulattu, mutta hän oli myöskin oli runneltu ja oli kuin kyntöpelto oli hänen selkänsä, kun ne ruoskaiskut meni sinne. Hän oli joka puolelta runneltu, joka puolelta. Ja sitten vielä ristiin naulittiin ja puhkaistiin se keihällä kylki ja sieltä hän vielä katsoi, vielä hän rakasti viimeisillä voimilla, että anna anteeksi heille. Niin tällaista valtavaa lahjaa hän tarjoaa, niin silloin kun kuulee sen kolkutuksen sydämen ovella, niin kannattaa avata, koska se tarjouskaa Jumala, siellä sanotaan, että hän kahdesti tai kolmesti hän ihmistä kutsuu. Et silloin se etsikkoaika voi kestää eri ihmisillä eri ajan, mutta kun te kuulette hänen äänensä, niin älkää paaduttako sydäntänne, sanoo Raamattu. Et se on se koko ihmiselämän tarkoitus. Se tarkoitus täällä maan päällä, miksi me ollaan, on se, että jos me edes hapuilemalla voisimme löytää Jumalan ja iankaikkisen elämän, ja taivasten valtakunnan, missä ei ole enää sitä murhetta, ei parkua, ei kipua, ei kyyneleitä ja kaikki entinen on mennyt. Joo, kiitos Jeesus, Jumalan poika, että me saadaan julistaa oikein Jumalan voittovoimaa ja Jumalan tulta sinne katsojien ylle. Golgatan ristin verenvoittovoiman kautta, että siellä saisi mahdollisimman moni olla siellä taivasten valtakunnassa. Kariksan hääateriaa. Se on se hääateria sellainen, kun me noustaan ylös kirkkauteen ja saadaan kirkastetut ruumiit. Jeesus on valmistanut sinne juhlat, että siellä saisi mahdollisimman moni suomalainen olla näissä juhlissa. Että voidaan sitten muistella, että oli se hyvä, kun pidettiin kokousta, että sain kuulla silloin pelastuksen sanoman. Kun niin paljon tässä kansassa on sitä, että ihmiset ei tiedä. Mä katsoin tuolta netistä, kun tuli semmoinen keskustelu ateistien kanssa, he väittivät, että ei tämä ole niin kristillinen maa. Tämä on niin kuin nimellisesti on kristillinen maa. Mä kävin katsomassa, 69,9% näytti silloin netti on kristittyjä niin kuin nimellisesti. Niin. Se ei tarkoita sitä, että hengellisesti olisi, mutta kuitenkin nimellisesti. Ja taas sitten tämä meidän usko, kristin usko taas perustuu Raamattuun. Ja sitten kun tuolla, kun ihmiset tulee, niin ei tiedä hölkäsen pöläystä tästä tärkeimmästä asiasta, ei hölkäsen pöläystä siitä, että mitä siellä sanotaan, että siellä sanotaan, että Jeesus kulki ympäri, teki hyvää, paranti sairaita, ruokki nälkäisiä, siellä 5 leipää ja 2 kalaa. Hän ruokki kansanjoukot, yli 10 000 ihmistä, heillä oli nälkä, koska he halusivat kuulla iankaikkisen elämän sanoja, kun he seurasivat Herra Jeesusta siellä. No kaikki kansa vaelsi hänen luokseen, koska hän paransi sairaat ja julisti taivasten valtakunnan evankeliumia. Mutta ihmiset ei tiedä, että tämä jatkuu tänä päivänäkin. Ja kun Jeesus kuoli siellä Golgatan ristillä, hän lähetti apostolit sitten ja seurakunnan. Ja nämä samat teot jatkuvat tänä päivänä. Jeesus ei ole kuollut, vaan Jeesus elää. Amen. Ja hän voi hyvin. Halleluja! Ja kiitos, että Jeesus elää ja hän vuodattaa henkeänsä. Hän vuodattaa henkeänsä ja monenlaisia armolahjoja ja kaikkea, mitä Jumala on varannut niillekin ihmisille, jotka ei vielä ole uskossa. Mutta he ovat tietämättömiä näistä kaikista aarteista ja kuinka kirkas on Uuden testamentin evankeliumi ja kuinka kirkas on se sanoma. He ovat tietämättömiä tästä, mutta me kerromme sen totuuden. Me julistamme sitä, että se on ihmeellinen asia, on tämä uusi liitto. Ja uusi liitto testamentti astuu aina voimaan, kun sen tekijä on kuollut. Kun Jeesus Kristus kuoli ristillä, niin testamentti astui voimaan. Tämä uusi liitto. Halleluja. Tässä uudessa liitossa me saadaan
nousta sinne taivaallisiin, sinne Jumalan väkevän valtaistuimen eteen, sinne voiman eteen me saadaan nousta sinne, halleluja, ja rukoilla maailmankaikkeuden suurinta kuningasta ja julistaa hänen ihmeellistä rakkautta ja julistaa hänen ihmeellisiä tekoja ihmisten elämien ylle, että mikä etuoikeus, ja me voimme käydä sinne alati, joka hetki valtaistuimen eteen. Ei ole niin kuin tällä maan päällä, että kuninkaiden tai presidenttien tai ministerien tai jopa Kelan virkailijan luokse on vaikeata päästä, mutta meillä on alati pääsy maailmankaikkeuden kuninkaan eteen, voiman eteen, sen voiman, joka Vaaksan mitalla laittoi kaikki planeetat radoilleen. Halleluja! Kiitos Jumala, kiitos Herra, että kosketat ihmisiä ja avaat heidän silmiään näkemään ja avaat Suomen kansaa näkemään, mikä on tämä evankeliumin kirkkaus, että siellä monille suomalaisille on varattu näitä ihmeellisiä tehtäviä. Ja sitten kun tulee uskoon, avaa, katsoo sinne ristille, ottaa sen pelastuksen lahjaa. Vastaan Jumala on luvannut, että hän antaa toisen puolustajan pyhän hengen olemaan. Ei tarvi enää olla yksin riippuvuuksia vastaan. Ei tarvi enää olla yksin taistella kahleita vastaan, vaan hän vapauttaa kahleen ja tulee elävän veden lähteeksi sinne sydämeen. Halleluja! Että kannattaa tehdä, kun sinä kuulet sen äänen, kuulet mestarin äänen, hän kolkuttaa sydämen ovella, että avaa ovi, anna elämäsi minulle. Se on sinun elämäsi tärkein päätös ja kohtalokas päätös, koska se on se Jumalan lahja ihmisille. Hän ei ota väkisin ketään taivaaseen. Jos et tykkää tällä maan päällä ylistää Jumalaa ja kuunnella saarnoja ja taivaallisia asioita, niin kuinka hirveätä sinun olisi olla taivasten valtakunnassa, missä on miljoona kertaa kovempi ylistys, kun enkelit siellä ylistää, siellä on hengellinen ilmapiiri. Se olisi kauheata sinulle, jos et täällä maan päälläkään tykkää olla hengellisessä kokouksessa, niin ei Jumala sinua kiduta ja vie sinne. Sitten sinä otat ne omat syntisi kantaaksesi. Tämä on se ratkaisu, että hän tahtoo, että sinä olisit siellä. Hän ei sinua väkisin ota sinne ylistämään, ja siellä ei voi enää täyttyä pyhällä hengellä ja ottaa pelastusta vastaan, kun tulee sinne, kun kirjat avataan, avataan elämän kirja, ja sitten avataan tekojen kirja niille, joiden nimi ei löydy sieltä elämän kirjasta, mitä he ovat täällä eläessään tehneet. Ja sitten ei tarvitse olla siellä kirkkaudessa ja ylistyksessä, kun ei ole täälläkään halunnut, niin sitten saa sitten katsella niitä omia tekojaan sitten iän kaikki suuden. Mutta kiitos Jumalalle, että Herra on valmistanut pelastuksen. Se on kaikille. Täällä maan päällä on tasan kaksi uskontokuntaa. Tasan kaksi. Täällä on pimeyden valtakunta ja sitten täällä on valkeuden valtakunta. Kaksi valtakuntaa. Ei ole mitään muita valtakuntia olemassa. Kun Raamattu sanoo selvästi, että hän, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta rakkaan poikansa valtakuntaan. Että se on se ihmiselämän tärkein asia, tulla pimeyden valtakunnasta rakkaan pojan valtakuntaan. Ja kyllä se ihmiset luulee, että kyllä se sieluvihollinen osaa, se sieltä Edenin puutarhasta ja osasi Aadam, joka oli kirkastettu hänet langettaa ja on langettanut kaikki ihmiset sen jälkeen, mutta kiitos, hän on myös valmistanut pelastuksen, että kaikki voisi ottaa vastaan pelastuksen Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja tuollakin kysyttiin sitten tuolla, että valehteleeko ne kouluissa, niin kyllä ne valehtelee. Kyllä se on osannut niin hyvin tänne ujuttaa ja valehdella, että saanut Suomen oppikirjoissa. Ei ole mikään ongelma hänelle laittaa sellaisia valeita, mitä siellä on, että ihminen on tullut ameen vastaan ja kalastajat, ties mistä sammakosta ja muuta. Sitä opetetaan pienille lapsille ja samalla opetetaan sitä, että ei ole mitään toivoa, että voit viikon päästä kuolla ja hautumaan sinun kohtalosi. Tämmöistä opetetaan siellä. Niin siitä me tiedämme, että sielunvihollinen on hyvin voimallisesti siellä tekemässä. Mutta niin kuin sanoin, että jos tässä Suomen maassa tulisi vaikka 30% vaikka väkevästi uskoa, niin ei varmasti enää löytyisi tuommoisia teoksia sieltä. Niin, vaan siellä kerrottaisiin totuus, että Jumala on voimallaan kaiken luonut ja myös pelastanut ristillä
ihmiset, että on mahdollisuus päästä iankaikkiseen elämään ikuisesti siellä olemaan. Ja siellä Jumalan rakkauden valtavassa läsnäolossa, kun hän vuodattaa ja rakkauden aaltoja kulkee siellä taivaassa. Minä olen yhden kerran on unessa. Tässä unessa Jeesus ei. Mä en nähnyt Jeesusta. 3 kertaa on nähnyt Jeesuksen unessa, mutta tässä hän vain puhui. Mutta sieltä tuli niin valtavaa sellaista rakkautta sydämeen, vaikka se tuli unessa, niin mun tuli niin valtavaa hyvä olo, että mä en olisi halunnut ikinä niin lähteä siitä olosta pois. Niin kuinka paljon enemmän taivaassa kirkastetut ruumiit on sitten siellä. Ja eikä mitään kuolemaa, eikä olisi väsymystäkään. Välillä jos tulee töistä ja on rankka päivä ja vaikka räntää sataa tuolla ja on raksalla ja on kädet märät ja kaikkea, niin kyllä sitä voi ihminen kaivata taivaaseen. Taivaassa ei ole räntäsadetta, eikä ole väsymystä, eikä mitään. Halleluja! Askokin tietää tämän, että räntäsateessa ei ole kiva tehdä raksahommia. Kiitos Jeesukselle, halleluja! Rukoillaan tähän vielä loppuun. Kiitos taivaan Jumala, halleluja! Ylistys, kunnia, kirkkaus, valta, voima, viisaus sinulle. Kiitos, että saadaan rukoilla tässä kaikkien katsojien puolesta. Halleluja! Ylistys sinulle, Jeesus, Jumalan poika. Oshialalalalala, bjarnamaa, oogjarnamaa, sharvantoo, levjarnamaa, sharvaturjandoo. Ja kiitos, kuinka hän on tahtonut koota tämän Suomen kansankin, niin kuin kanaemo kokoaa siivensä alle ne poikaset. Ottakaa vaarin hänen sanomastaan ja hänen valtavasta pelastuksen lahjasta Jeesuksen Kristuksen väkevässä nimessä veressä. Amen. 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 Amen.